Tänään meillä on arviossa managerointipeli FTL, Faster Than Light. Ja managerointipelit on ollut aina oikeastaan suosittuja. On Hattrickia, mikä on jalkapallomanagerointipeli, jääkiekko tosiaankin. Ja takavuosina oli Areena-niminen gladiaattoripeli, joka oli suomalainen. Ja näissä managerointipeleissä on varmaan kiinnostusta herättää eniten se aihe, että ne on joskus aina näillä tosi tylsiä, paljon numeroita, raportteja, tällaista näin. Täytyy käyttää mielikuvitusta. Ehkä nämä onkin enemmän mielikuvituksellisen ihmisen pelejä. FTL, ostin sen Steamista 7 €. Tämä on avaruusaluksen managerointipeli. Tässä ruudulla näette niin avaruusalukseni, joka on tosiaan niin kuin nimetty. Ja siellä on miehistön jäseniä. Eoin, Olofsson ja Butters. Butters on konemestari. Ja niin täällä on erilaisia laitteita, niin kuin korjausdroidia, aseita ja virranjakelu. Ja välillä tää on vähän niin kuin Star Trekia muistuttaa, kun alus on tulessa ja täytyy tyhjentää ilmasta, että saa sen tyhjäksi. Juoni tässä on se, että on federaatio, joka on hajonnut kapinallisiin ja hallituksen joukkoihin, ja tämä kantaa nyt hallituksen joukoille sitten jotain salaista ja tärkeää tietoa kapinallisista, tämä alus. Ja tarkoittaa sitä, että kaikki kapinalliset tässä kartalla on tätä punaista aluetta ja ne seuraa tätä alusta. Ja tässä mennään sektori sektorilta eteenpäin. Voi vähän valita, että mistä etenee, mutta pääasiassa niin kun hypitään tähtijärjestelmästä toiseen ja tulee erilaisia tilanteita eteen sitten, mitä pitää ratkoa. Tuolla on hätäviesti, mennään katsomaan, mitä hätäviesti tarkoittaa. Jaha. Aluksia pakenee avaruusasemalta. Ja siellä on, avaruusasemalla on jättimäisiä hämähäkkejä. Ja tässä voi niinku päättää, että lähettää jonkun apuun. Tai sitten niinku olla tekemättä mitään. No, molemmissa on omat puolensa. Tästä saa voi saada palkkiota, mutta jos mä lähetän jonkun apuun mun miehistön jäsenistä, yksi näistä näin, niin saattaa kuolla. No, ollaan sankareita ja lähetetään. Upsista, sinne nyt jäi joku sitten. Konemestari, voi ei. Ei ku kapteeni. No, ei voi mitään. Pistetään konemestari tonne ruoriin ja suunnataan seuraavaan järjestelmään, eli miehistön jäseniä kuluu, mutta näillä miehistön jäsenillä on taidot, eli esimerkiksi Olofssonilla on toi kehittynyt tässä toi ampuminen, se on tykkimiehenä tietysti sen takia. Ja tässä käydään tosiaan niin kuin kauppaa roskilla, mitä esimerkiksi aluksia tuhoamalla saa lisää. Voi vaikka niin kuin verhoutumislaitteen tai kyllä bensaa mielellään tästä näin mukaan. Ja vähän ohjuksiakin ne on. Ja ilmeisesti tässä saa palkattua jonkun. Otetaan toi uudeksi konemestariksi, se on sen verran kätevä käsistään. Mulla on myös automaattikorjausjärjestelmä täällä, mitä on saanut tosiaan. Ja nyt kun on konemestari ja lentäjä, niin ne yhdessä saa vähän paremmin väisteltyä mitä tahansa niin kuin vastapuoli saattaa heittää vastaan. Tässä on tarkoitus joka sektorilla päästä tonne exittiin. Sitten tulee uusi sektori ja peliä ei kannata rynniä mahdollisimman nopeasti läpi, vaan tutkia paikkoja ja kerätä itselleen parempaa alusta, koska vastukset vaan kovenee. Jaha. Kapinalliset ovat löytäneet meidät. Vähän otetaan tuolta pois virtaa ja pistetään puolustusdrooni. Tuossa on vastustajan drooni ja sitten tuossa on oma puolustusdrooni. Tämä drooni on tämmönen robotti, mikä yrittää hyökätä mun aluksen kimppuun ja
täällä voi olla erilaisia droneja sitten kanssa näiden niinku ampuma-aseiden lisäksi. Tässä on mulla tällä hetkellä suojia asennettu, suojia moottoreihin vähän lisää laitteita, mitä voi sitten käyttää, jos haluaa. Mutta yritetään niin nopeeta. Mä vien ton taistelukyvyn tuolta, eli tähtään ase, voi tähdätä aseet johonkin järjestelmään siellä, ja se on nimenomaan aseisiin, mihin mä tähtään. Ja yleensä tässä kannattaa pistää pauselle tosiaan tää peli, kun tapahtuu. Eli tää on melkein vuoropohjainen, mutta ei aivan. Ja jos siellä on joku ohjaamassa tosiaan niinku, toi on kärsinyt kyllä nyt vähän. Joku on tosiaan niinku esimerkiksi suojissa, niin ne kestää paremmin, mutta nyt meillä ei ole ketään valitettavasti sinne. Täytyy vaan kuunnella musiikkia. Okei, nyt me saatiin niiltä aseet pois pelistä ja ne on kauko-ohjattu tosta paikasta noin droonit. Voi esimerkiksi niin vastustajan aluksesta elossapitojärjestelmän lamauttaa. Se mikä tässä on hauskaa on se, että oikeasti sä oot vastuussa näistä taktisista päätöksistä ja strategiasta, mutta tässä on aika paljon sattumanvaraisuutta ja valtava määrä, niin 25 000 riviä tekstiä, että niin yksinkertaista muodostaa huolimatta. Tässä on aika paljon niin erilaisia tehtäviä ja tilanteita tässä pelissä, mitä tulee. Hyvin yksinkertainen siis perusjutulta. Okei, nyt mulla on suojat vaurioitunut, siellä on joku ylimääräinen suojageneraattori vaurioitunut. Mä voin katsoa, että kuka on paras korjaamaan. Ja tää osaa vaan tuunata niitä. Täällä on korjaamista tällä parissilla. Se hyppää pois tuolta noin niin kuin pilotin paikalta ja tulee korjaamaan. Ai, siellä on aseet taas päällä. Ja viimeinen putkessa meillä. Että... Yes. Voitettiin. Tuossa näkyy vasemmassa, että 0% väistelymahdollisuus, kun ei ole lentäjää. Automaattipilotinkin sais, mutta tarvii kerätä tarpeeksi roskia ja ostaa jostain kaupasta. Piti päivittää toi. Päivitän tota virtaalisen. Niin, olin sanomassa, että lastensuojelullisesti ei ole silti siinä mielessä sisältöä. Et tarviiko tässä edes ymmärtää, että mitä ollaan tekemässä? No, ei välttämättä. Et se niinku vähän riippuu. Nämä on tämmöisiä fantasiapelejä, jotka on keskiaikaisia, jotka on tämmöisiä tulevaisuuteen sijoittuvia, mutta tässä silleen pahaa sanottavaa on. Tämmönen kevyt välipalapeli. Jossa niin kun yrittää vaan itse kehittyä koko ajan paremmaksi. Mäkin mietin, että miten mä saan sen loppuvastuksen tässä niin kun sitten voitettua. Bensa alkaa loppumaan, niin pieniä tämmösiä ongelmia. Mennään tonne apuun, jos siellä olisi joku, jolla olisi bensaa. Ouch. Okei, eli piraattia metsästetään ja nyt voi niinku olla niinku, että ota puolia tai sitten niinku virkavallan puolelle. Mennään virkavallan puolelle ja pistetään niinku piraattia paaliin. Mulla nyt ei ole hirveen hyvät aseet tässä näin. Ja tää on ihan ammuttu reikäjuustoksi tää mun alus. Katsotaan nyt, että saadaanko me tää peruslaseri on ihan hyvä. Täällä on muitakin aluksia, joilla täysin eri tavalla pitää pelata. Ja se niinku ehkä tästä tekee mielenkiintoisen, että on useita alustyyppejä kuin tää perusalus pelkästään. Meillä kuluu happi. Joo, elossapitojärjestelmän sammutin. Tässä pelissä voi sammuttaa elossapitojärjestelmä, vaikka se kuulostaakin niin tältä Star Trekiltä, niin se on silti mahdollista ja joskus jopa ihan kannattaa, ainakin hetkeksi aikaa. Mm-hmm.
niin on. Vastustajan ampuminen on ihan kannattavaa. Yleensä edistää tuota taistelun voittamista. Mutta jos jostain nyt löytää itselle, niin parempia pyssyjä kuin vähän päivittää alusta, koska ei näytä hirveän hyvin näillä hernepyssyillä pärjäävän nyt. Pitäisi olla vähän isompaa tykkiä tai EMP-aseistusta tai jotain muuta sellaista tuossa mukana, niin sitten voisi ehkä pärjätäkin paremmin. Ai. Sitä se ei enää kestänyt. Tässä näkyy noita statteja tästä pelistä, että aikaisempiin peleihin verrattuna ja mitkä miestön jäsenet on mitäkin saanut aikaiseksi. Nämä voi nimetä nämä miestön jäsenet, niin niihin kehittyy jonkinlainen suhde, että niitä ainakin usein joitakin päteviä tyyppejä, jotka on kerännyt kokemusta, niin pyrkii pitämään elossa pidempään. Eli tällainen oli FTL Faster Than Light. Ja tosiaan 7 eurolla ostin sen Steamista. Se on vähän ehkä suolainen hinta, ottaen huomioon, että tämä on tämmöinen välipalapeli enemmänkin. Mutta periaatteessa ei niinku lastensuojeluisesti sillai hirveästi oikeastaan huomautettavaa, että sekä puolesta että vastaan niinku voi erilaista roolia taas kerran pelata ja olla se hyvä tyyppi tässä tarinassa ja auttaa muita. Tämä tällä kertaa.